Moi! Tänään mä esittelen mun huoneeni ja aloitetaan. Eli tässä on mun hieno huoneenovi. Tässä on brittiläinen lyhytkarva. Ja sitten moinen eläväjuliste. Molemmat on koululaisesta. Ja otetaan vaikka tästä. Eli tossa on tämän kameran sieltä tuli tää kameralaukku ja toi kamera ja sitten kaikkea tarpeellista krääsää. Sitten tuossa mun kaverin, joka tällä hetkellä kuvattaa videota, niin vaatteita, joten niitä ei tarvitse kestää enempää, jos antaa jotain. Sitten tässä on tää mun kameralaukku. Sieltä mä voin näyttää, koska joo. Eli tässä on tää lissipyyhkiä, eli näin. Ja sitten tässä on objektiivin nää. Ja täällä ei oo mun muistaakseni mitään muuta, eli voidaan laittaa sekin kiinni. Sitten tässä on 2 kirjaa. Joo. Sitten täällä on kasvamaan naamioita 2 kappaletta. Tässä on tämmönen mun ihana aarrearkku. Tässä on taulu. Tässä on tämmönen jakkara. Tässä on mun pleikkari. Siihen ohjaaja. Ja sitten tässä on mun tietokone, joka on tällä hetkellä päällä. Sen huomaa tuolta. Sitten täällä on vähän kaikkea krääsää. Kissanpallo, mun kortti, kirjastokortti, kyyslakka ja tässä on 1 salasana, joten en voi näyttää. Ja sitten on käsikoroja. Tässä on mun kajarit, en sano kuulokkeet. Tässä on mun kuulokkeet, tässä on näppäimistä. Tässä on näytteli. Se on oikeesti pikkutelkkari, mutta ihan sama. Tässä on tää mun toinen. Mikä se on? Kajari, juuri se. Sitten tämmöinen kultainen purnukka. Mä ostin tän euron kirpparilta, jossa siis maksaa kaikki vaan euron. Mut se on konkurssissa nykyään. Sitten siinä on mun krääsä juttu. Eli tässä on tämmönen nalle, pallo, siellä on tussit, tuolla on vesiilmapalloja ja vähän paperia ja kaikkea krääsää. Sitten tässä on tabletti. Sitten tässä on mun radio, joka on ihan pölyssä. Sitten brainblastereita. Ja täällä löytyy 2 koululaista. 1 koululainen on tuolla. Sitten täällä on mun värikyniä. Ja sitten on mun modellivikko. Siellä on krääsää, mun piirtävää kissaa ja kissyä ja tällainen. Ja täällä on mun kunneseja. Mulla on siis 4 kunnesia tällä hetkellä täällä. Ja kaikki on mun. Sitten tässä on mun sänky. Tää on ehkä, oisko tämän verran isompi kuin mun edellinen sänky, joten tämä on hyvä sänky. Ja sitten täällä on koiraa, tiikeriä, elefanttia, tuommoista koiraa ja tommonen nalle. Ja sitten tässä on tämmönen, tässä luki, jotain seuraan sinua ja toisaalta tarkoittaa rakas. Sitten tuolla on mun kello. Sitten tässä on 2 tommoista pientä pehvailua. Ja tuossa on mun yölamppu. Tässä on peilini. Siellä näkyy kamera naiseni. Ja juu. Sitten tässä on mun hieno kaatopaikka. Ja sitten täällä on tämmönen hattu. Sitten tämmönen hattu, jonka mä löysin iskän luonta jostain ihan oikeasta paikasta. Ja sitten täällä on mun haahentöitä. Se on vähän tommonen krääsä. Kato yläosa. Sitten
sitten täällä ei ole mitään tällä hetkellä. Se olisi mun kameran paikka ja ton kameran laukun, mutta mä oon löytänyt sille paremman paikan. Tässä on tämmönen nalle. Sitten täällä on mun yhden hyvän kaverin antama syntymäpäivälahja. Ja sitten vartalohajuvettä. Sitten tää on tällä hetkellä yksi babylipsi. Sitten tässä on tämmönen posliinipussukka, jossa on tämmöinen karvan poistoväline. En mä tiedä miksi sanotaan. Sitten tässä on mun teacheri ja tämmönen ihan normiharja. Ja sitten siellä on jotain ponnareita. Sitten sinne voitte katsoa. Ei näy kunnolla. Ihan sama. Siellä on kuitenkin petsopea. Täällä on paperia. Näköjään täällä on syysviestikin. Täällä on aika paljon paperia. Täällä on myös väripaperia. Täällä on krääsää. Mä oon hyvä piilottamaan krääsää. Sitten on mun peruukki ja tommoinen punainen purkki. Täällä on jotain tollaista. Täällä on katso vähän krääsää. Joka paikasta löytyy krääsää. Ja täällä ei ole mitään, koska tää on peukulaatikko vähän niin kuin, koska tässä näkyy myös kissan karvaa tuossa. Eli ja tässä on 2 mun tämmöstä palloa. Tää on, onks tää jalkapallo? Mä en tiedä. Kertokaa mulle kommenteissa. Mä en tiedä. Ja sitten tämä on postin antama tämä lentopallo. Onko se lentopallo? Ihan sama. Täällä on isoa ruutupaperia. Täällä. Onko täällä muuta? Täällä on jotain piirustuksia. Täällä on mun kaikki hamahelmet. Niitä on silleen aika vähän, mutta ihan sama. Ai. Sitten täällä on tämmönen silloin muistikkona. Tää oli ennen tuossa vihreässä roskiksessa, mutta kun mä halusin ton vihreän rottikitkeen minulle. Tässä on hengari, tässä on yksi uppari ja tähän mä yleensä laitan päivän asut, mutta mä en nyt laittanut kaveria yleensä, joten mä en sillä yöllä kun illalla jaksanut. Sitten minun hienoon vaatekaappiini. Erittäin hieno. Tuollakin on yksi sukka. Ja tää on vähän. Mut siis tässä on mun vaatekaappi. Siellä on erittäin hienosti laitettu kaikki, koska en osaa viikata kunnolla. Hienoa. Eli ei siitä sen enempää. Ja tässä on siis mun huone. Ja mun lamppu on tommonen, onks toi kristallilamppu? Mä en tiedä. Ja sitten mulla on tuolla seinässä perhonen. Vähän yksityiskohtia kerron. Ja sitten mulla on tuolla sydämiä. Ja violetti pallomatto, eli se on lamppi. Mut siis kiitti teille, jotka tykkäätte tästä videosta ja katsotte mun videoita. Nähdään taas ensi videossa. Moikka!